Hei, minun nimeni on Liisa. Hei, minun nimeni on Karoliina. Hei, Hei, minun nimeni on Ella. Hei, minun nimeni on Karoliina. Ei kun Miia siis. Anteeksi. Äiti, mä tulin kotolta. Äiti, mitä ruuaksi? Aina No, en nyt ihan tiedä. No, voiks Miia, Ella ja Karoliina tulla? Voi tulla. Jee. Mä menen soittaa niille. Moi, voitteko te olla? Joo, voidaan. No okei. Heippa, tulkaa sit mulle. Joo. Ja tultiin. Mitä mä oon ihan kömpelö? Mä oon niin kömpelö. Moi. Karoliina ja Ella. Ei Karoliina, vaan Miia ja Ella. Ne tulee ihan kohta. Moi, mä tulin. Joo. Ella tulee vähän myöhemmin, kun sen pitää syödä. Ja se tulee ihan kohta. Ai. Hyvä juttu, että mä kaaduin. Nyt mä pääsin teidän perään. Okei, mitä tehdään, tytöt? En mä nyt tiedä. Haluaisitteko syödä meillä? Niin, haluaisitteko? Mäkin. No, mä voisin vaikka vähäisen, vaikka mä söin kotolta ja niin. Voin mä nyt... Niin. Voimme syödä. Ehkä mä otan nää lasit pois mun päästä, kun nää häiritsee. Okei. Näin. Okei, nyt on valmis. Okei. Tulkaa syömään. Vaikka ruoka ei ole vielä valmis, nyt tulkaa pöytään. Siis, mitä haluaisitte ruuaksi? Me voitaisiin ottaa, mahtaisin ainakin kaakaota ja muroja ja kaikkea. Muroja ja kaakaota. Okei, ja entäs sinä, Karoliina? Oliskos... No, mä voisin ottaa muroja ja maitoa. Selvä, entäs sinä, Ella? Mitä sinä ottaisit? Ai. Miksi minä en pesy tässä? En. No, otan keksiä. Entä sinä, Miia? Minäkin otan keksiä. Selvä, otatteko mitään juotavaa sitten siihen keksin, että ei oteta. Selvä. Viedään eka nämä keksit. Minä annan teille nämä keksit tuohon. Sitten sinulle tuo Liisa ja sinulle tuo juomat tulee ihan pian. Menen nyt hakemaan ne juomat. Tuossa on yksi jo. Au. Niin,
tuossa teidän juomanne. Minä menen hakemaan minulle nyt jotain syötyä. Otan vaikka mitäs? Hiirtä ja keksiä. Noin hiirtä ja keksiä. Noin, tämä on minun lemppariruokani. Noin, ja sitten kaappi kiinni. Noin, sitten minulle vielä juomaan. Noin, nytten minä olen valmis. Kulta, minä menen tuonne vaikka vokaalihuoneeseen syömään. Ruoka. Juomani. Ruokani. Näin. Hei, tulin töistä. Minä lähdin oven auki. Apua. Laitan oven kiinni. Noin. Oven kiinni. Hyvin. Selvä tytöt. Oi, anteeksi. Ei se mitään haittaa. Jotain. Anteeksi, on vähän kämpälä. Kiitos Issi. Tämä on hyvää. Niin onkin. Voidaanko me tulla teille vaikka yökylään? Minulle se ei käy. Koska minun pitää käydä nyt suihkussa. Outoa. Isäni ei käy tähän, kun kello on vasta... montako kello on? 11. Kello on vasta 11, eikä hän käy 11. Suihkussa. Kyllä, ai, anteeksi. Miksi kaikki kaataan minun moroni? Miksi se vaikka... Minä menen kysymään äidiltä. Äiti, voiko Karoliina, Mia ja Ella tulla yökylään? Kysy isältä sitten, minä en tiedä. Mutta isä on suihkussa, no kysy siltä. Okei. No ei se ole nää lasit. Nää piti laittaa tänne hyllykseen. Ella, miksi sä laitoit ne sinne? Sori. Ne piti laittaa hyllykseen. Isä, sopiiko sulle, että Karoliina, Mia ja Ella tulee meille vaikka yökylään? Sopiiko? Sopii. Selvä. Paintaa nappia. Tulkaa. Okei. Sopii isälle.